sisään. Hyvää päivää! Teuvo tuli jo, multa tuli jo. Täällä Arvo Lind, Suomen sisärata. Hyvää päivää, piip! Hei, hei, hei. Olkaa hyvä ja käykää istumaan. Niin on, joo. Teillä oli joku uusi mullistava ohjelmaidea. Tää kanavalla on semmonen ihan älytön juttu, kun teillä on näitä samoja juttuja ja menee vuodesta toiseen samat naamat ihan... Niin? Niin teillä on nyt sitten joku uusi... No totta kai joo! No niin no! Onko kysymys ihan jostain formaatista vai ootteko itse kehittäneet? On tämmönen kuin lusipötkö. Ahaa! Asia selvä. Tuota, minkäs lajityypin hommasta se? Onko viihteestä kysymys vai mistä? Ja. No miten niin ei olis? Ja teillä on siellä jotain papereita, no? No, täällä on nyt näitä kaikkia. Niinkö? Jos mä vähän tarkemmin sit vaikka katsottais tässä. Onko tarkoitus, että te olette itse tässä mukana tässä? Vuoroyhtäyttä. Ja me vai? Itte? Niin. No onko itte? Miten niin? Niin että, onks tää niinku joku visailu? Siellä voi tehdä ihan mitä vaan. Ottaa se studio tai paneraalle ja laittaa niitä 1-2 yhteen reissille kiskoon. Ja no, en sano. Siellä voi ottaa ketä vaan näyttelijä. Ottaa Pertin, sanon, Aki on ihan ok. Tässä on tää logo. Lusipötky. Mistä toi nimi muodostuu? Kirjaimista. Ne. Ja tässä on jotain informaatio. Niin, no siinä on nyt se logo. Just. No, onks niinku, entäs ootteko ajatellut, onko kuinka monta jaksoa vai ihan yksittäisesti? Miten niin? Onko itse ajatellut? Te pojat on nyt suunnitellut siis yhtään mitään. Hei hei. Minkäs kotia jo suunnitelkaa vähän paremmin ja tulkaa seuraavalla kerralla sitten uudestaan. Mikä tota ämmää vaivaa? Ei me lähdetä kyllä mihinkään ennen kuin meillä on sopimus. Kattokaa, mulla on täällä oikeesti aika paljon muutakin tekemistä. Ihan tämmöstä oikeita työtä, että menette kotiin ja suunnittelette siellä pikkukätösillä ne jonkun toisen kivan uuden idean. Hei muuta! Nyt on uuniperuna, joka tuli. Kinnas. Hyvää päivää! Täällä Teuvo Tulio, multa Tulio! Oo, Arvo Lind, Suomi on sisärata. Hyvää! Eikö me jo sovittu viime kerralla, että se oli viimeinen kerta, kun te täällä kävitte vai? Hei, Teija. Teillä on ihan älytön kanava, kun teillä maksaa kaikki ihan maunoja teidän ohjelma. Puoli minuuttia. Niin, tosi hyvä. Hei, Nietzsche Boro, ei maksa mitään. Ei maksa mitään? Ei mitään. Janilla on firma, menee kaikki sen kautta, sillä on oma KY. Jaha, ja... Tuohon tulee sponsori. Ne. Ja kukas tää on tää sponsori teille? Toi pitää olla punainen. Ei mistä, ei mitä sen on väliä? Mitä se sulle kuuluu? Ulos! Tää edellyttää luottamusta! Ulos! Mä sanoin ulos! Luottamus sykkii sisälläni peltopyyn tavoin. Tähän mulla on näin hyvä olo.